Kyllä se Lapissa tuo porokin alkaa melko iso. Ollaan Jouninkaupan pihalla Äkäslompolossa, eli Ylläksen juurella, ja joulukuussa lupasin ja ilmoittauduin Nutsin Ylläkseltä Pallakselle Hetan kautta pitää, kun mä hakkeen vauhtia, niin polkujuoksu tapahtumaan. Ja täällä sitä ollaan. Mä oon talven treenannut aika rankasti, kun kävellyt talosta halliin ja takaisin aika monta kertaa. Se on 30 metriä se väli varmasti, niin alkaa olla mahalihakset niin kovassa kunnossa, että kyllä ryhti nyt säilyy. Täällä on kaikkea härpätintä myyjää, lakuun myyjää. Siinä on se Jounin kauppa. Ja nyt me lähdetään hakkeen ilmoittautumisliput ja laput ja lomakkeet. Ja nyt on perjantai-ilta, lauantaina on sitten keskipäivällä startti. Ja yli 30 on lämmintä, eli varsin hyvä keli. Siinä. Jes, kyllä. Hyvä. Kiitos. Saako? Joo. Joo. No onpa hieno haarukka ja lusikka. No oisit pannut siihen Paltamon pyrintö, etkä tuommoista. Häh? Paltamon pyrintö. Niin. No eihän. Paltamon veto. No joo, lähdetäänpä pois teltasta, täällä on aika lämmin. Se on 15 kilometriä, pitää mennä puoleen tuntiin, se tarkoittaa tuo numero sitä siinä. Muuten ei selviä aikarajassa maalla. Siinä on varusteet tonne eräretkelle. Mulla on lakki, kisalakki päässä. Pitää panna vähän Fortunin mainosta tonne muillekin siellä. Pitää pikkusen näyttää, että näistä mennään. Juomat mukaan, siellä on tuommoista elektrolyyttiä, pantu poretablettina, pitää elektrisiteettiä tuolla veessä, niin siellä on semmoista. Käsikantoon lähtee vesipullo, siellä on niin kova helle tuolla pihalla. Ja sitten tämmönen lörtsykkä muki, se voi olla vähän kovempaakin materiaalia, mutta tommonen pitää olla pakollisena mukana, koska huoltopisteellä jaetaan sitä lisää energiaa, jotakin sipsejä, suklaata, suolakurkkeja, mitä siellä onkaan, niin pitää panna tommosen mukiin ja sitten mennä vaikka sivummalle syömään niitä. Ei jää siihen pöydän eteen syömään. Sitten jonkunlainen vyölaukku, millä kantaa ne juomat sinne mehtään. Sitten kännykkä oli pakollinen, se on tuolla NS kännykkävyölaukussa, eli nuo menee vähän maatuskana sitten mulla tuun kanssa. Semmoista. Tää onpa hieno. Uusi lakki on muuten tämä. Ihan tuliterälakki Oulaisista. Tämä on se meidän majoite, missä ollaan nyt yötä täällä Ylläksen Äkäslompolossa, täällä Yllästar 3 nimisessä paikassa. 170, 2 yötä, 2 henkeä. Ja todella hyvin varusteltu tämmönen luhtitalo, pienkerrostalo asunto. Meillä on suoraan menneet portaat sitten tonne ulos kartanolla. Silloin ruuvatti osittain jo jääkaapissa, pakastimessa, kuivakaapissa tyyli oli valmiina. On tiskikoneet, uunit, hellat, kaikki löytyy, astiota löytyy, sauna löytyy, vessapaperit, talouspaperit, peitot, tyynyt, aivan kaikki löytyy. 2 makuuhuonetta mie punkkasin tuolla, vaimo punkkasi täällä toisessa huoneessa. Kun tässä ei ole ilppiä tässä kämpässä, eli täällä on aika kuuma täällä sisällä, niin nukuttiin 2 eri huoneessa, kun toinen kuitenkin pyörii kierre ja pierre siinä koko yön, niin ei pidä toista valaveella, mutta ihan tosi hyvä asunto. Ja tästä on vain kilometri matkaa sinne starttiruutuun, niin tää on hyvällä sijainnilla. Ei mitään, kamat niskaan ja lähdetään kahtoon, minkälainen hulina tuolla starttipaikalla on, ja sitten lähdetään vetämään tuonne mettään. Vaimon startti oli 1,5 tuntia sitten. Se on vähän eri matkalla siellä, se on jo menossa siellä. Siellä näkyy Yllästunturi kohta, lähdetään vetää tonne. On se törkeen kaukana, kun kattoo täällä. Silti se näkyy noin mahtavana isona ja kaikki rinteet ja hissetkin näkyy tuolla, kun se on niin valtava möykky. Ei mitään, kohta lähdetään vetää kohti Yllästä. 10 sekuntia ja hyvä yleisö, lähtölaskenta lähtee. 5, 4, 3, 2, 1, go!
Hirveä kiire niillä kärki meni ilman kohta. Ne otetaan selkäillä kuule kiinni. Ei siellä taloja hallin välillä tämmösiä mäkiä. Eipä ole tullut mäkiä käyty. Rennaus. Pikkusen raskasta. Otteko vettä? – 28 minuuttia tultu. Oli ensimmäinen huolto tuossa 8 minuuttia sitten. Otin mukin täyteen suklaata ja marmelaadia. Vesipullo täyteen vettä. On uskomattoman raskas keli. Ja liian takkia oikein kyllä tuli lähtö, vaikka takkiakaan mukana. Pikkusen raskas. Merissä tuossa on järvi, niin käyn uimassa siellä. Ei sitä jaksa. Se hyvä puoli tästä helteestä on täällä yhtä syöpäläisiä. Ei oo mäkäräisiä, ei oo paarmoja, ei oo itikoita. Tosi mahtava mennä. Saanko vettä? Alas! Kiitos. Posketon nousu. Aivan posketon. Syke ei kun 105, vaan jalat on ihan mäkit ja muut. Tuntuu, että tämä ei lopu koko mäki. On poskettoman pitkä tämä roveikka ja lähemmäs pystysuora seinämä. Jokkanen askel orittaa niinkaan. Huipulla ollaan. Ollaan tunturin päällä ja lähdetään tuonne vetämään kivikkosta polkua eteenpäin. Ihan oli nousu. On posketon nousu. Syke ei ollut kuin 101 tuossa jyrkimmässä kohdassa, vaan jalat on ihan niinku voisi puukolla joku leikannut ne pois. Mutta tuntokin jo häviää jalosta. Niin on pottumuusilla. Ei muuta kuin lähdetään ryhmän perään. Joka askel pitää niin kahtoo, että ei nilkka mene. Maisemat on aivan mahtavat täällä ylhäällä. Pikkunen tuulenvire käypi onneksi. Tunti on nyt menty minuutin 2 yli. Mennään vähän jyrkähkö alamäkkeen nyt. Tuonne laaksoon. Tää on tää polku niin vaikea, että en yli ihan nilikka. Niin ihan saapi kahtomalla kahtoa kaikki askeet. Tää aika jyrkkä tää mäki. Joku livenä tää. Ei mennä kenkä pitää.
Siinä oli hiihtomajoja ilmeisesti siinä. Se leikkisi joku hiihtolatu tulee tänne. Ovella miten tuo Pirukkurun jyrkkä nousu vie jalat alta. Tuossa huipulla ja alamäessä ne sitten pertyjä. Nyt mennään tosi loevaa alamäkkeä tasasta, niin jotenkin palautunut jalat. Pystyy taas menemään vauhdilla. Nyt tullaan huoltoon. Se oli huoltopiste, suolakurkkuja 6 siivua. Mä laskin siinä hammastikun nokasta ja sitten yhden kokonaisen mandariinin vetelin siinä ja pullot aina vettä ja siitä joinkin monta desiä ja sit se jatkuu. Ei pysty liikaa juomaan kerralla, kun se tulee sitten äkkiä oksennuksena tulee heti pois. Pikkusen aina silloin tällä pitää vahdata. Mutta ei litraa eikä puolta kerralla pysty vetämään. Tuolla on ruokavarasto näkyy tuolla polun varressa. Olisikohan siellä kylmä pitkä kolmonen tuolla kopissa, jos kahtoisi. Se kyllä tekisi terää nyt enemmän kuin terää. Sinne ei karhu pääse tänne ruokakoppiin. Joo. Se on mehto, ukkomehto olisi. Nyt ei ole lahot nämä pitkos, mutta ne ensimmäiset pitkokset oli ihan lahot. Mä olin jalka läpi melkein sitä yhdestä kohtaa. Murtu alta se lankku. Hän nurri menisi mennä, kun se nousi pystyyn sitten, kun edellinen juoksija meni yli ja lankku nousi pystyyn. Jukka Vehviläinen, vaihtaa 100 kilometriä, eli Paalasselta polkuja pitkin näkä Konkoloon. Sanni Jaakkola myös maaliin, tervetuloa! Ja oman elämänsä videota kuvailleen maaliin myös Tommi Klemetti. Sitten James Mekin. Ja Tiina Sundström, joka oli siinä pukeutuneena. Mitallia kauan. Joo, kiitos. Onneksi olkoon. Onko ihan hyvä olla? Ihan jees. Aivan mieletön reissu. Saatto mennä alle 2 tunnin, en oo ihan varma. Jospa se meni alle 2 tunnin. Ei tuntu tätä jalkoja enää ollenkaan. Aivan paskana ja oikein puolen polvi on ihan rikkiä. Tuntuu, että piti yhdellä jalalla tulla viimeiset 2-3 kilsaa, kun ei toinen polvi enää kanssa. Siitä nyt pitää vähän huuhtoa päätä ja maalia lähestyy Mikael Eklund. juomaan nestettä lisää. Olipahan reissu. Aivan hirveä reissu. En tiedä lähtisikö enää ikinä toista, en tiedä. Maistuu se hyvällä. Aivan poskemattoman hyvälle maistuu. Lihakeitto ja mango passion, tämmönen crispin tekemä limonaadi. Maistuu erittäin hyvällä. Siinä on yhteiskäyttösipsejä, jos haluaa syödä, mutta kylläpä lihakeitto tekee. Perä on ihan niinku
Ihan meinaa mehut olla. Kaikki me. Oli niin brutaali lämmin tuo keli. Jes, ei mitään, mä syön keiton loppuun. Ja ei tämä kisa nyt oikeastaan ollut vaan tapahtuma on, niin siitä myöten sitten ohi. Tää katsoo virallinen aika, että menikö se alle 2 tunnin. Kilipasta siihen Pallakselle hetaan kautta, mutta en tiedä, mutta siltä se matka ainakin tuntuu. Se oli se kurun nousu sinne, niin se oli semmonen, se tappoi, se alamäki sitä alas, niin se veti muuta polven oikeasta niin rikki, että melkoisella Ahtisaari-tyylillä piti tulla loppuun. Ei mitään, se on vähän keitto poikkeaa. Palaa. Se on moro.